Happy New Year! Hellurei ja tervetuloa tämän vuoden rakettivideon pariin. Tätä videota on toivottu aivan käsittämättömästi. Kesällä, talvella, syksyllä, keväällä, viime vuonna, sitä edellisenä vuonna. Mulle on soitettu, mulle on laitettu viestiä mun YouTube-videoihin, kommentoitu. Mulle on tullut Instagram direktiin viestiä, Snapissa on tullut viestiä, milloin tulee UV-videota. Nyt tulee UV-videota. Pysykää mukana, tällä videolla tulee esiintymään minä, Iikka Mutanen, mun ystävä Jade ja mun toinen ystävä Aleksi. Meillä on tarkoitus ampua rakettia, syödä hyvin ja viettää aikaa. Mennään ensimmäisten rakettien pariin. Ensimmäisenä mulla on SP Thunder ilmapommeja. Näitä on 9+3, eli näitä on 12 pakettia. Eli tarkoittaa siis sitä, että 12 kertaa 4. Näitä pommeja on aika paljon. Sitten meillä on täällä Aarrearkun metsästäjät. Tää hajosi tää rasia. Tulin kotiin ja näin levisi lattialle. Näillä lähdetään metsästämään seuraavaa laatikkoa, joka kulkee nimellä Fastest Way to Hell. Jos et saa nähnyt tästä videota, niin klikkaa tuolta ylhäältä. Siellä on kortti. Sä voit käydä katsoa sen. Mä kasasin siis kaikki Aarrearkun sisällöt yhteen laatikkoon ja aion räjäyttää sen illalla. Joten pysy videolla, me nähdään sitten. Seuraavaksi mulla on täällä tämmönen Diapolo. Mulla ei mitään hajua, onko tää hyvä vai huono. Ostin tämmösiä. Tuli joku tarjous, maksoi joku 50, sai padaa ja tämmösiä ja sit jotain tilpehörää. Mä en oikeesti käyttäisi näihin rahaa, jos multa ei haluttais näitä videoita. Sitten mulla on tähtisädetikkuja, tämmösiä XXL ja sit mulla on suojalasit. Näin paljon tyhjää tilaa. En suosittele ostamaan. Tänä vuonna lähtee testiin myös tämmönen tulenjohtaja. Komppanian kovinta karjua. Komppanian löysintä lerssiä, sanon minä. Seuraavaksi Big Bang Venus-pata. 25 shottia. 32 sekuntia kestää. Pyromassaa löytyy 200 grammaa. Pahvitukulta tarttu mukaan myös Turbo Thundereita. Niitä ei ollut niitä XXXLiä enää, niin piti ostaa näitä pieniä. Sitten uutta testiin. Tämmönen aavetykki. Tää on rakettitukulta tämäkin paska. Seuraavaksi nopein tie helvettiin. Tämän pommin nimi on Fastest Way to Hell. Ostin tämmösen Aarrearkun, maksoi 22 €. Katoin, että mitä siellä on sisällä. Pakkasin tämmöiseen omaan pieneen pahvilaatikkoon ne kaikki. Tuikkasin tuommoisen tähtisädetikun tuohon. Ja tuosta kun sytyttää, niin sitten tulee show. Jos sä haluat nähdä miltä tää näyttää illalla, niin suosittelen pysymään videolla. Ja sitten jotakin tämmöstä pientä tilpehörää. Täällä on spinneri ja meteoriitti ja butterfly. Kovasti on ihmiset jo paukutellut raketteja ja en mä tiedä. Älkää ampuko niitä, koska ne kielletään kohta. Tai oikeastaan ampukaa vaan, koska ne kielletään muutenkin. Raketit on hirveä hiilidioksidikoneisto. Veikkaan, että jossain vaiheessa kuluttajilta kielletään kaikki raketit. Mutta se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että raketit kiellettäisiin kokonaan. Sitten tulee kaikki ammattilaisten näytökset ja ammattilaiset saa ampua raketteja, niin kyllä niitä sit tulee myös näkymään. Mut joo, jonkin verran täällä on ihmiset Mellunmäessä paukutellut raketeita. Ei sais vielä paukuttaa, mutta ei voi mitään. Ihmiset on tyhmiä. Niin olen minäkin. Jade on tullut Suomeen. Hanskat on kadonnut ja täällä on kitun kylmä. Ei ne on täällä mun taskussa. Tulla on tollain hienoja tommoja pallo tollain. Illan päätteeksi voit siitä sitten henkästä ja... Illan päätteeksi mä voin päästää sen vaan lentämään tonne jonnekin. Kello 12. Jep. Tai sit mä annan se jollekin lapselle. Oi, keskellä yötä. Ei, mut varmaan tuli silloin, jos me kohdataan joku lapsi, niin mä voin antaa se jollekin lapselle. Käytin kaupassa ostamassa herkkuja. Ja raketteja. Niin, Jade osti Yhden raketin. Se oli mun elämän ensimmäinen raketti. 5,90. Ostettiin tuollaisia herkkuja ja tällaisia herkkuja. Mitäs me tänään tehdään? Jade. Ammutaan raketteja. Jep, ja toisimme. Approved. Bon appetito, satano. No niin, Jade, minne me ollaan menossa nyt? Mennään ammumaan raketteja. Niin. Missä on meidän ensimmäinen paketti? Mitä lähtee? No tommonen ainakin. PMS Thunder. PMS.
Se on PDSM Thunder. Ja illan hienoimmat tähtisadetikut. Jotkut sanoo niitä sadetikoiksi, mutta noi on sadetikkuja. No niin, hello Ray, täällä meillä on tällaisia hienoja. Wow. Täällä on Aleksi. Siellä oli muun muassa vääpeli. Näytä vääpelikamera leikkaa. Näytä se kamera. No niin, tästä tulee tämmönen. Mä koitan saada näitä monta samaan aikaan. Tai mä laitan näitä yhdistän tälle sitten juostaa henkemme edestä. Yksi vaan lähe. Oli aika hieno. Run. Paras. Tosi niinku... Tuli mieleen, että Saru Sormusta heräsi joku Gandalf, tiiätsä? Saako jäädä videon? Näin. Aika hienoja! No menkääpä vähän kauemmas, kun tässä ei kannata ihan tässä tiirailla. Tässä näin kun tulee muuten rannati kätteen, niin saadaan kunnon saa. Pitäisikö laittaa toisillekin nojakkaa? Lähtikö kaikki? Hienoi show! Pysykää videolla, sillä illalla ammutaan tämä. Kyllä. Rakettitukun aarrearkku pyromassa 74,7 grammaa ja kaikki aarrearkun materiaali on tuolla sisällä avattuna. Irrotettu paketistaan ja laitettu sinne sisälle. No niin, Jade ampuu, saatana. Tos siihen sitä ruutia perkele. Ottais tää tarpeeksi niinku suojamusia. Tuolla vähän leimpi. Oli kyllä vähän. Oli hieno! Ei räjähtänyt toi toinen. Hei, mä odotin vähän enemmän värejä kuin vaan punainen ja Olipa hieno raketti. We want more! We want more! God damn bitches! Ja ole hyvä! Haluutteks te tänne? Haluutteks te tänne? Niin. Tulkaa vaan. Me tullaan kohta hakee teidät. Perhonen muni munasen. Ihan paska. Niin näytä mulle miten tommonen perhonen ammutaan sitten paremmin, saatana vittu. Yeah, there's a tutorial, okay. Hello. Alexis here. Is it recording? Yep. Very good. So we have this fire thing. You have to speak louder. We have this fire thing. You can see it, fire comes out of it, like this. And then we have this butterfly with some fire in it. Yes.
Alexis, A fire expert expert. in Cambridge University. Then when we put fire on, the other fire will explode. Yep. And then it explodes another time when we throw it. Okay, let's go. Good work, Alexis. And then we go 10 times like that. Yeah, that was how it's supposed to be. You throw it in a place where it cannot go around. So we catch the butterfly. So it's safe to watch. Okay, because butterflies can be like very unpredictable. Okay. Sytytä tulta. Vittu joo on. Hyvää uutta vuotta. Wow. Ei, mä vedän uudestaan ton perhos, jos se meni ihan vitulle. Isänpojalle pyhän hengen nimeen. Hyvää yötä, Lenni, pieni lokin poika. Pitäis nyt tiputtaa sitä katoa. Pitää. Paskaa uutta vuotta kaikille. Se oli. Täältä löytyy joku tämmönen. Mä veikkaan, että toi on aika iso. Mä oon hyvä ampua tota sähköä. Mä en tiedä kuinka prestaa. Oli ihan sairaan hieno ilotulitus. Eikö ollut? Niin oli kyllä joo. Siellä joku lähetti, ja mä väitän, että sillä oli semmoinen sähköjärjestelmä siellä, kun joillakin on semmoisilla harrastelijoilla. Ja sitten siellä oli niitä isoja harrastelijoita. Niillä oli kunnon toppapuvut päällä ja ne oli varmaan yksikin sanoi, joku pata kesti ehkä 30 sekuntia. Se oli siinä restin 500 euroa kuuluu vaan sieltä. Mitä vittu? Niin. Se ei ollut edes vika. Se ei ollut edes viimeinen. se oli joskus vähän ennen 12, kun ne ampui sen siinä. No niin, täällä ollaan. Meillä on nyt rakettituule kosto paskasta palvelusta ja huonosta pommista. Niin tällainen. Siellä on aarrearkku ja ei muuta kuin sytytetään. No niin, ja sitten juostaan karkuun. Ei, kun se on semmonen, missä räiskyy kaikkia kaikkialle. Onks toi se? Oh. Mitä vittua? Mennään kauemmas. Mitään ei vieläkään tapahdu. Sammu! Tää on niinku worst case scenario. Eikä sammunut. Terve! Liekkejä vaan näkyy. Kokko. Onko siellä vielä lisää? Ehkä. Liekit vaan leimua. Tosta olisi lämmin. Oli aika leimi. Tää oli kyllä vähän huono. Siellä on niin paljon sitä pahvia, niin se pahvi palaa, kun mä tungin sinne ne pahvitkin. Hyvää uutta vuotta, Jade. Hyvää juhannusta, Kokko. Tää oli kyllä niin paskaveto. Siis. Mut tää on kaikki mihin rakettitukko pystyy. Hello!
Joku saattaakin tunnistaa, että missä tänään ollaan. Kyllä vain, terveisiä Sijoituskestin studiolta. Ja näin on rakettivideo saanut päätöksen. Tää meidän Fastest Way to Hell ei koskaan sitten toiminutkaan niin kuin piti. Ja loppupeleissä tää sitten vaan palo. Tämän vuoden rakettivideo tuli myöhässä, myönnän, eli tämä on viime vuodelta. Vuosi on mennyt kovaa vauhtia eteenpäin, sen takia en ole kerennyt tätä videota editoida. En oo nyttenkään kerennyt editoida, koska Aaro tämän editoi. Mitä mä oon koko vuoden tehnyt, mulla on kasvattu Tuohimediaa yhdessä Aaro Lahtisen kanssa. Aaro on myöskin editoinut tämän videon, joten kiitos Aarolle. Meillä on useita muita pienempiä ja jotkut on vähän isompiakin asiakkaita, TikTokkeja, yritysesittelyvideoita. Ja jos sua kiinnostaa, mitä meidän firma on joskus tehnyt tai mitä meidän firma tulee tulevaisuudessa tekemään, niin ota mun kanavat seurantaan. Mä myös linkkaan mun yrityksen verkkosivu tonne alle, niin sä löydät sieltä sitten tarkempaa lisätietoa tapahtuneesta. Yleensä näiden rakettivideoiden lopussa mä oon maininnut paljon asioita liittyen kuluneeseen vuoteen, mutta nyt on vähän vaikea muistella, että mitä siellä olikaan siellä 2023, mitä siellä on tapahtunut. Se mä ainakin muistan, että koulusta jättäydyin silloin pois, jotta pääsin sitten yrittämään. Nyt tulevaisuudessa on taas tarkoitus palata sinne koulun penkille enemmän. Mutta se oli yritysvuosi. Kyllä mä olin silloin ihan niinku yrittäjä täyspäiväisesti. Työllistin ihmisiä, ihmiset työllisti mua, sovin asiakkuuksia, yritin täysiä. Ja mielestäni siinä kyllä onnistuin. Tänä vuonna todennäköisesti en vielä lupaa mitään, mutta voi olla, että uuden vuoden video on tulossa. Oikein paljon kiitoksia sulle, kun katsoit tämän videon tänne asti. Me nähdään tulevaisuudessa seuraavan videon merkeissä. Tykkää tästä videosta, laita mun YouTube-kanavan seurantaan ja käy kommentoimassa tonne alas jotain, niin mä muistan sitten tehdä taas näitä videoita. Kiitos.